No niin, tervetuloa videon pariin ja... Joo, nyt olisi tämän vuoden jouluspesiaali. Elikkä 25 vuoden jouluspesiaali ja... Niin kuin näitte lahjasta, niin... Pitää tehdä uusi video näköjään. Joo. Tää on nyt sellainen video elikkä... Koitetaan vähän Wintercarista juttuja tällainen. Voitais vaikka aloittaa jo nesteeksi, että sitä itse sivusta. Elikkä tässä on Welcome to Official Wintercar Game Page Coming Soon. Ja joo, sitten täällä on Checkout Course. Elikkä täällä on tämmönen. Tosiaan täällä näkee, että tää niinku on. Elikkä kaikki kuukaudet, vuodet, versiot, countryt, body, tube, kaikki niinku moottorit ja kaikki tällaiset. Joo. Tälleen. Niin, siinä sitten tässä, jos sen vielä sanon, niin tässä on niissä kuva sitä kasattavasta autosta ja siellä näkee hiekkasäkki ja valmet. Se on jonkun näköinen, sillä on ne lisävalot. Ja tunkki, takavetonahan tää on. Ja sitten täällä on seuraava sivusto, elikkä oikein Wikipediasta. My Wintercar on Amistad Gamesin kehittäjä oleva jatko-osa My Summer Car Simulator-pelille. Pelin kehittäjä on Rajoilla kertoja ilmeistä kertaa pelistä vuonna 2020 Steamin keskustelupalstoilla. Kyllä. Tällä kertaa projektilla toimii Ford Taunus TC. Tää on näkee vähän vanhempi tässä kuvassa, mutta peli sijoittuu samalle kuvitteelliselle Alivieskan kunnossa olevalle Peräjärvelle. Kyllä. Myös pelaajan pakettiauto Toyota Hiace on korvattu uudella autolla tampattu ton 50. Niin. Pelin kehittäjä on kertonut pelin olevansa huomattavasti vaikeampi kuin edeltäjänsä. My Wintercarin uusin ominaisuus kuuluvat muun muassa järvenjäällä järjestettävät jäärata-ajot, uusi kirpputori, josta pelaaja voi hankkia osia autoonsa, uusi täyspäiväinen työpaikka, energioimaton pankkikortti. Sitten täällä on My Summer Car Wiki. My Wintercar sijoittuu vuoteen 1909 ja peli tapahtuu tammikuussa. Sen sijaan, että asui vanhempien talossa, pelaaja voi vuokrata asunnon Peräjärveltä. Pelaaja voi kuitenkin silti käyttää vanhempien taloa, kuten My Wintercarissa. Okei, elikkä mä luulen, että se on niin valmiiksi vuokrattu, mutta se olikin... Sinne voi vuokrata. Ralli palaa MVC:ssä ja järjestetään kerran 2 viikossa viikonloppuna. MVC:ssä on monimutkainen pelaajakäinen lämpöjärjestelmä. Vanhempien taloa voi käyttää, kuten MSC:ssä. Tallin lämmitys on erillään talosta ja siinä on sähköpatterit. Vesiputket voivat jäätyä lämpötilan vuoksi. Takkaa voidaan käyttää talon lämmitys
sijaan luuhun ottamatta autotalo, suihkuun ja saunaan. Toplaskan mainitsijat on selvästi jokin käytännön rajoitus sille, kuinka monta eri asiaa voi olla, ja ne satunnataan sitten. Toplaskan mainitsi, että pelaaja saattaa pystyä soittamaan Fleetarille saadakseen rivetin korjaustöiden eteen. Toplaskan totesi myös, että Fleetarin odotusajat ovat nyt sijaksi tehtävä työn tyyppi. Esimerkiksi rengastyö ja perusmoottorin huolto tapahtuu nopeasti, mutta esimerkiksi auton maalaus ja metallityöt ovat hitaita. Korjaustilauksen maksu tapahtuu vasta korjaustyön jälkeen, eikä maksa korjaustyön aloittamisesta. Fleetarin osat tulevat yksittäisissä laatikoissa, osat laitetaan ostoskassiin, kuten Teemu pakkaa ruokaostoskassa. Uusia montteja tulee olemaan, jotkut moottorit jäävät paikalle, kun taas toiset korvataan. Moottorit ja nopeusrajoja 80 km/h 100 km/h sijaan. Premium-sidustulpat ovat erilaisia sen sijaan, että ne olisivat useammalla laitteen laatiossa, kuten MSC-sidustulppa. Kun tallennat pelinoitat tunnin 2 sijaan, tämä ajan hallinnan vuoksi. Jos ajoneuvo menee jään alle, pysyy siellä. Ajoneuvoa ei voi saada takaisin, jos menee jään alle. Postimyyntiajat ovat täysin satunnaisia, eivät tiettyyn aikaan. Saunan lämpeneminen kestää kauemmin paikkaan pakkasen takia. Toplaskan on maininnut, että pelaajalla ei enää ole sitä vapautta, joka hänellä on Maisonberg-kaarissa. Tämä johtuu todennäköisesti siitä, että pelaajan täytyy koko näistä suurimman osan viikosta. Jotkut pelaajat ovat myös tulkinneet tämän tarkoittaa, että pelaajan täytyy huolehtia suskista ja hänen lapsestaan, mutta tätä ei ole vielä vahvistettu. Ei ole tiedossa esiintyä nämä 2 hahmoa edes pelissä. Toplaskan mainitsi myös haluansa vaihtoehtoisesti lopun, jossa pelaaja myy satsuman saadakseen sorbetin. Tuo on muuten aika kumma, että miksi sen pitää myydä satsuma niin kuin että saa sorbetin, koska ei jos se pitäisi myydä hiase, että se saa sorbetin. Tai että jos se myy satsuman, niin se pitää ostaa rivetti. Teilläkin on vielä elossa, eikä todennäköisesti pyörittää kauppaa tai pubiinsa. Teemu vielä kaly. Keinuvetimet, laakerit ja männet ostetaan yhtenä sarjana yhden sijaan. Kierrosrajoitukset esimerkiksi jos aloitus normaali kierrosraja on 6000 rpm, moottorin verityksessä se voisi olla 8000 rpm. Rivetissä on vahvistettu 2,0 litran OHC-pinto. Mutta oli se niin, että OHC oli tosi huonoja ja laiskoja. Että muistaakseni meni niin, että siihen tämän pelin piti laittaa ensiksi 1,6 OHC, mutta sitten se vaihtui 2 litraseen OHC. Koska se 1,6 litrainen oli kyllä uskon, että se oli aika laiska. Se varustajan saattaa olla 3 vaihteen automaatti ja laitettavasti jälkiasennettu 5-vaihteinen manuaalivaihteisto. Ferdinandin korvaaja on 1960-luvun täysikokoinen amerikkalainen 2-ovinen hardtop, jossa on suuri V8 ja automaattivaihteisto
nimeltään Backlotch-auto perustuu vuoden Holiday Coupeen. Elikkä periaatteessa tekniikka ei ole vaihtunut yhtään mihinkään, itse auto on vaan muuttunut. Siinä onkin sitten kuva siitä. Syyskuun 2025 suorassa lähetyksessä Tapaskan paljasti Penan uuden auton nimeltään Heppa Pick-upin, joka perustuu puolalaiseen FSO 125P Pick-upiin. Paljas Polle ja Heppa ovat eri suomen kielen sanoja, jotka Kekmit perävaunu voivat auttaa pelaajaa kuljettamaan rivetti ruumiin esimerkiksi Peräjärven kaupunkiin. Ei ole vielä varmistettu, voiko edelleen myydä polttopuita juokseen. Kekmetissä on auton lämmin ja moottorin lämpötilan mukaan. Okei. Sitten voidaan ottaa paria kuvia. Tässä on vähän rengasta. Sitten on... Mä veikkasin, että tää olisi se lappu, minkä sä saat sitten siellä. Kun oli jossakin TikTokissa, kun mä näin jonkun kuvan, että oli niinku joku tyyppi, missä oli joku tyyppi, missä mikä niinku tehty haastattelua. Sitten on vähän sorpetista kuvaa. Mun mielestä se on sorbetti. Sitten uusi PC-auto, ne on vanhoja kuvia. Tässä on tätä. Elikkä energiajuomaa, eli humppovehkeitä. Vähän kaikenmoista. Siinä se Matti. Siinä on vähän niitä autoja. Sitten siinä on se työpaikka, jos tää tuli näyttää sitä enää. Joo, siinä ja... Siinä on vähän itse rivetistä kuvaa. Sitten tässä on tämä tolpassa kiinni oleva kameramies ja tää me varmaan tullaan aika monta kertaa räpsäyttämään. Ja sitten tullaan tänne oikein Steamiin. Elikkä voidaan vähän lopettaa tää My Winter Car is the ultimate generator for project car owning, building, fixing, tuning and motors simulator scale of my summer car but with a added challenge for those who can master the original game. Ja täällä lukee December 25, eli tässä kuussa. Mutta mä olin ja sitten olen vielä kattonut TikTokki Official Tempo pienelle sieltä, niin on ollut vähän kommentteja, että tulee vissiinkin silloin Topleskon sanottu, kun kukaan ei odota sitä. Joten saa nähdä, että koska se tulee. Sitten tässä on tämä video. Kaikki nyt varmaan nähnyt sen. Vähän eriväristä tunkio ja siellä on vaihdelaatikkoa ja mun mielestä tuo on
tuo. Mun mielestä tuo on se niin etuiskarin tolppa. Sitten on automaattivaihteistoa. Ja CD-box tai tuo radiota ja ihan noisin näköinen toi ratti on vähän sellainen. Sitten siinä on se windblade. Sitten on osta kaivinkonetta ja kakikelloja. Kikikelloja. Sitten on vähän näitä kaikkia rivettiin olevia osia ja siinä on sitten sorbetti latauksessa ja tuolla näyttää olevan paskarekka tai joku muu. Sitten on kirpputori. Koko perheen kirppari. Sitten on ilmeisesti se vuokrakämppä tai joku muu. Sitten on täällä vähän niitä jääratautoja. Tuommoinen ehdoton lemppari, tämä näyttää niin hieno. Mä en ymmärrä miksi aina pitää näistä Fiatista tehdä tällainen etukena. Sitten siellä on PSK. Harmi, että ei näe mikä tuo alempi on joku perän PSK. Eiku pesän. En mä tiedä. Sitten on varmaan sitä työpaikasta. Näyttää niin sille. Sitten on Pena kautta Turun. Siinä ja sitten on värkätin osia. Vähän kaasarja. Vesipumppua. Laturia, no mitä tuolla on. Sitten on hiekkaa. Ja näitä lottolappuja tai näitä lottolappujuttuja. No siinäpä se oikeastaan sen olikin. Eli tässä on aika lailla sellaiset, mitä me nyt aika varmasti tiedetään. Niin. Mutta joo, tää jouluspesiaali tässä näin. Me nähdään varmaan seuraavan kerran ensi vuoden tammikuussa. Aika lailla siinä alusta, kun koulut alkaa. Ja sitten niin. Tehdään videota, joo. Niin. Mä päästän teidät sinne jouluauton viettoon ja niin syökää hyvin. Syöherkkuja, avatkaa lahjat. Ja minä vielä samoin. Kiitos. Hei.